No moi kaverit, mä oon tekemässä uutta videota. Ja mitäs mä voisin tehdä? Mennään vaikka seikkailemaan tähän maagiseen isoon kaupunkiin. No, otetaan vaikka nää ihan turhat tavarat pois. Täällä on ihan järjettömästi karhuja. Ja tosiaankin täällä ylhäällä on lentokone. Mennään kattoo mitä siellä on. Siellä sisällä. Se on mun mielestä ihan sika hieno. Mut hei, mä vielä sanon teille. Mä en oo tehnyt tätä maata. Vaan tää lahjoitettiin mulle. Vaikka siide. Tosi hieno. Mä tykkään. Ja täällähän pitää olla vielä vessakin. Totta kai. Ja sitten mennään tutkimaan tuolta alapuolelta vähän jotain. Voidaan tehdä vaikka hyppy. Tästä tulee korkea hyppy. Apua. Tässähän on piikkilautoja. Se on ihan sama. Katsotaan. Täällähän on oikein tiukki. Ja täytyyhän ne variksen pelästi täällä olla. Tää on ihan sikahieno. Eiköhän täältä vois löytyä. Miten joskus saa tehdä näin hienoja juttuja? Mitä täällä on? No, mä sanoisin tätä ihan sikahienoksi, jos mä tietäisin mikä tää on. Mutta mä en vaan tiedä. No, ei siinä varmaan mikään suuri merkitys ole. Mitäs täällä rakennuksessa on? Se näyttää ihan kodilta. Tässä varmaan on. Mitäs sä täällä teet, Buffalo? Oho, sähän ostit sitä ihanen mulle. Se oli vahinko. Joo, tekniikka. Täällä. Mennään tän laatiseita laatikonta. Ja karkantaa. Auto! Se saa. Nyt on niinku sellainen korjaava auto, joka vie rikkinä siitä. No, autossa on kyllä aika isosti. Jos mä kerran menin tänne sisään. Jos mä olen Disney-lukuista. Mitä tää on? Älä mene tänne, koska täällä tapahtuu mitään. No mennään sitten. Tuo on sillä tavalla puitteet. Se on se. Tää on kaunis. Mut mun mielestä pojille täällä, mutta katsotaan. Täällä on niinku paikalla ja mennä tänne uimaan. Soroon. No mitäs asioita täällä tapahtuu? Kun tuossa oli, että älä mene. No eihän täällä nyt mitään ollut. Ei herra jestas. No mennään sitten vähän nopeammin. Susia! Voi, kun täältä söpöjä. Voi! Mä haluan suututtaa noin. Okei, kaikki ei suuttunut. Miksi kaikki tulee mun kimppuun yhtä lyö? Mennään vähän nopeampaa vauhtia. Ei tänne! Täältähän ei pääse helposti pois.
loppuu. No mennään sitten näin. Jää sinne. Toi vaan jää sinne. Okei, tänne ei saa mennä. Onko tää niinku tän kaupungin loppu? Ei se alkaa. Etteikö se jaksanut enää rakentaa? Okei, tää ei ollut kannattavaa. Tervepä terve, Susiroinen. Ei oo kiva nähdä sua. Vieläkö sä jahdat mua? Ei enää. No, mennään saunaan. Mistä taas löytyy semmoinen sauna? Saunaa piirretty. Mikä toi iso keskellä? Mennään sitten. Mikä tää on? Mikä tää on? Herran. Ai mitä? Eihän tässä ole mitään hienoa. En äänestänyt vieläkään mitä tää on. Okei, ei varmaan saattaa. Mennään sitten pois. Näin farmataan. Hyvin. Namia kauraa. Millä syödään. Anteeksi vain. Sellahanko? Ei tänne. Mitä vois mennä? Oikeesti ei täällä ole mitään kivaa. Mikä kaupunki täällä on? Poliisiauto. Poliisiauto. Mitä vitsiä? Linja-auto. Linja-auto. Voi vitsi, mä rikon tuokin. Oi, hei, ootpas ihan. Ei ollut tarkoitus, sori, toi oli ihan vahinko. Mun pitää aina liiä kaikkea. Mikä vitsi tääkin on? Lentokone. Mennään käymään siellä. Minkä pienet siivet näin isolla lentokoneella on? Hauskaa. Pystyisihän se lentää. Mennään toilettiin. Tehtiin paskat siihen. Voi ei, miksi mä maskin Fredin alleen? Mä vahingossa taas kiroilin. Tämä ei tullut oikein mieleen. Miksi tää ei aukee? Se pitää painaa tuossa napissa. Joo, sisällä. Miksi ei taas ole? Nyt nousemme ilmaan. Ei herra jestas. Kaikki pitää rikkoa. Ei tää ole hauskaa enää. Odottakaas hetki. No niin, mä nyt saavuin Redwoodin lentoasemalle. Tää on se talo, kun tuolla oli se idioottimainen lentokone, jossa mä rikkoin noi mittaritkin. Ja sori, jos ei kuulu kunnolla, koska mä oon tällaisessa kaikuvassa paikassa ja jotkut varmasti tietää, mikä se kaikuva paikka on. No niin, laitetaan tänne jotain tavaraa. Kävisi vaikka suola. Kävikö? Täältä se tuli, vähän kun toi oli siistiä. Nyt katsotaan. Terve, terve. Tähän on nyt oikeesti hauskaa. Mitä vitsiä? Ei, kun sä aukeet nyt. Terve, timanttilaiset. No niin, toi riittää.
Ja nappuloita täällä joka paikassa. Ups. Vähänkö? Se riitti. Mites täällä katsotaan? Täällä on vartijahuoneessa. Ei jessas, ei taas tänne. Huono lentokone. Joo. No niin, kaverit, tää oli osa 1 tutkimassa tätä hyvin hienoa. Vähän tuli tylsää tällaista taulukkosäkiöt, niin survival-craftia. Ja tää taitaa olla siis numero 1. Ja sanotaan vähän niinku lakko. Heo! No niin, sammuu.